No niin, nyt mä aloin tätä tässä kasailee tätä. Joo. Tätä silkkelille pöytää. Ja tossa Tonjo laitoin kasaan tämän pöydän osan tähän ja nyt sitten tätä vaan. Mä pikkusen ehkä nostan teitä tosta ylöspäin. Noin. Ja nähän menee vaan tohon. Ja noin, tohon tulee sitten. Tavoisesti näin liiku. Joo. Otapas tosta noita osia. Mitä mä silloin esittelinkin. Anteeksi, nyt vähän tässä eessä olen. Mut sitten täältä tulee nää tohon päähän. Nuo jutut. Nuo sitten minkä tulee tavallaan, missä se puu sitten voi kulkea. Joo, näitä on 2. Näitä löytyy 2 täältä. Ja no, on muuten vähän hankala tuo. Löytyy toinen tämmönen. Tosta. Joo. Noita on 2. Nyt täytyy katsoa. Miten nuo tohon kiinnitetään. Ja sitten. Nyt sitten tuo. Tämmönen. Tällaiset osat. Näin kyllä. Vaan kattoo näitä tuosta ohjeista, että miten ne siihen tulee. Tää on aina vähän vaihtaa vähän. Oho, kuvaa kyllä nyt vähän jotenkin hämää. Tulee tohon, kun ne tulee. Tosta kuvaa nyt vähän. Joo, no niin. Nää tulee tohon. Mun nähdäkseni sitten.
tiedä kyllä nyt ihan. Ymmärtäisi tota kuvaa täältä. Miskö ne mukaan tähän? Näin kyllä nyt ihan varma on näistä. Se kuva niinku on. On niinku näin, kun se on näin päin. Tuossa on tuo kuvaus niinku noin, mutta mä en tiedä. Joo. Mä en oikein ymmärrä tätä kyllä nyt. Ihan kyllä nyt. No, täytyy katsoa. Mut sit kumminkin nämä. Nää kumminkin tulee tänne. Hetkinen nyt. Olikos tuossa on vielä yksi osa muuten tuolla? Joo, täältä löytyy vielä yksi osa. Selviäisikö sitten vähän nuokin tosta? Joo, nämä. Itse asiassa joo. Joo. Ei tää nyt ole hetki. Tuossa on kierre. Täytyypä nyt tässä vähän pohtia tätä nyt. No, mä mietin tuossa hetken, miten tuo nyt tosta menee. Niin katsotaan kohta. Niin, tässä on tää nyt tää pöytä ja mä oon kyllä nyt tätä vähän pähkäillyt tässä. Mutta nyt sain tähän nää rullat on saanut. Nyt mä tiesin miten ne tulee siihen ja näin se olisi nyt siinä. Sitten
Nuo siihen pitäisi vielä saada. Noita kuvaa vähän. Mä en tiedä oikein ymmärrä, että onko nuo pitäisi olla varmaan noin päin sitten. Niin mä ymmärtäisin, että nuo pitäisi olla noin. Tossa. Sitten nuo. Vähän on nyt semmonen jänskä, en oikein tiedä kyllä. Tuon voi ottaa tuosta nyt pois itse asiassa. Ja näin päin ne tulisi tähän. Tänne. Ei kun tuo tulisi väärinpäin taas tohon. Tuo ruuvi. Se tulee tähän niinku täältä. Alapuolelta. Noin joo, tuo. Tää tuli sitten näin, niin tää pitäisi tulla. Tää ei sitten tässä nyt eikä. Oikein näistä ymmärrä, että nää on niinku. Eiku joo. Mitähän mä nyt taas touhuan? Oi vitsi. Nyt tää siis tulee tänne. Ei hyvänen aika. Samaa pää ja kesät ja talvet, niin kyllä se alkaa niinku välillä niinku. Tuo vähän jännältä nää jututkin vitti. Ei sitä tosta saa tonne. Tää laittaa tuolta päästä. Helpompaa se olisi ollut, kun se olisi ollut tossa kiinni. Periaatteessa kyllä. Pitäisikö jo helppo? Pitäisikö jo luovuttaa vitti taas? En tiedä kyllä.
Se on välillä, kun se jotenkin alkaa niin kuin tösväämään tää työt, niin se sitten tösvää. No. Laitan nyt ton ainakin ton kiinni. Tämä tästä. Tonne pitäisi saada, joo. Edelleen tässä on vähän nyt jotakin. En mä edelleen. Miksi mä tuota työn edelleen? Noin. Tosta päästä se täytyy siellä laittaa. Joo. Tohon. Eiku 14. Niin kuin tuo pitää näkään. Noin. Sitten. Pitääkö tän nyt sitten olla, kun nämä vähän näyttää, että on toisessa kohdassa toisinpäin. Onko näistä samaan päin, pitääkö näitä olla? Se on vähän tässä nyt se ongelma mulla ollut. Joo, ne pitää varmaan tässä ne on niin kuin ristikkäin päin. Ja sitten niin kuin, on tossa niin kuin kai ne on sitten noin päin. Oopala. Tossa. Mut sit kun nää tulee vähän tähän eteen. Kun näyttäisi, että olisi niinku näin päin. En mä tiedä. Tää on vähän nyt jotenkin vähän nyt erikoinen. Mutta tyy vielä vähän aikaa katsoa. Joo, en nyt tiedä. En nyt tiedä, onko se siinä oikein, mutta en mä sitä nyt oikein nyt keksinyt, että miten se siihen pitäisi laittaa. Ja ei nyt jotenkin. No, se on nyt ainakin siinä kumminkin toiminta valmiudessa ja se on nyt pääasia. Pääasia, että se nyt on siinä. Tyy vielä katsoa, jos sen saisi jotenkin toisin siihen, mutta se on nyt ainakin siinä. Niin. Vähän oli jotenkin semmoinen
En tiennyt oikein, miten se siihen pitäisi laittaa, mutta on se nyt ainakin siinä. Tukevasti se on siinä ainakin. Se on pääasia nyt sitten siinä. Niin. Ihan hyvä, että se on nyt siinä. Ja mun täytyy nyt laittaa ohjeet talteen. Ja ton mä kasasin ton remeelin kanssa tossa 1 päivä. Ja siinä on pari juttua, mitä mä voin teille näyttää sitten. Jos joku kiinnostuu noista remel-tuotteista, niin siinä on pari pientä sellaista jutskaa, mitä pitää huomioida. Huomioida siitä. 13. Jos pannaan nuo tavarat tonne nyt, nuo mitkä mökillä. 12, 11, 10, 9, 8. Joo. Aina ne ei mene niinku suunnittelee nämä hommat ja mä voin ihan suoraan myöntää, että mä en tiennyt miten se siihen laitetaan tarkkaan. En ehkä ymmärtänyt ohjeita tarpeeksi hyvin tai muuta, mutta se on nyt hyvä, että se on siinä ainakin. Ihan tukevasti se on siinä kumminkin kiinni. Tosiaan, niin hyvin se siinä pystyy sahaamaan ainakin. Se on pääasia. Mä en ole sellainen ihminen, joka ei myönnä jotain. Mä voin myöntää virheeni, jos en mä jotain ole hallinnut tai en osaa. Ja muutenkaan mä en ole, nämä mun työt ei ole missään nimessä niinku näissä on. Mä en ole, kuten aikaisemminkin sanonut, en ole ammattilainen enkä mitenkään muutenkaan, niin nämä ei aina ole sit sellaisia juttuja. Virheitä voi olla, tapahtua ja muuta ja niitä aina opetellaan ja se on niinku se mun juttuni näissä mun tekemisissä joo. Huomenna viedään pois noita papereita, noita roskia ja muita. Tuossa on noita ohjeita. Ja joo. Tosta vähän käyttökokemuksia voin kohta antaakin. Huomenna voin vaikka antaa siitä, mutta eipä siinä. Nyt on ainakin tuokin kasassa jollain tasolla. Joo, niin tosiaan tuo on ihan hyvä. Se nyt ei ole kyllä lähellekään oikealla paikalla. Mutta se nyt siitä saa. Se menee tohon kulmaan nyt, kun saa vähän noita tuosta järkättyä ja muuta. Nyt onkin nämä laitteet sitten kasattu. Niin sitten pääsee nyt sitten tekemään noita juttuja. Noita mun projekteja vähän sen. Teen mun navettaa. Tää oli aina se pirskatin vaikea. Tämäkin. Otasin tossa yhden akun. Se on täynnä. Niin. Näitä hommia tossa. Akut menee tohon. Se on 2 pykälää. Yksi akku on. No, missä se on? Tossa on 1 pykälä. Mennään noin. Tai tässä. Oho. Täytyy ladata huomenna noita akkuja kans sitten ja muuta. Minkin huomenna mä tuun tekemään pikkusen tässä vielä. Hevosnavettaa
hevosnavettaa, kun navettaa lehmille. Joka tapauksessa huomenna tuun sitä tekemään ja muuta. Niin. Mutta joo. Tuo oli nyt se tärkein, että mä pääsen tollakin nyt tekemään. Sitten nyt sahailemaan pikkuhiljaa. Joo, niin kyllä tuolla sitä on sitä laituriainesta mulla. Nuo on pikkusen liian vahvat nuo. On 2/4 tuolla vähän on 2/4 niin. Ja siellä mökillä on hyvä lautaa tuolla on. Niin mä ainakin alkuun pääsen niillä. Tossa ei oo 2/4, ei. Ei oo, joo, tuolla on vähän 3, ainakin 4 isoa pätkää. Elikkä niillä pääsee alkuun ja sitten on nyt lautaa on tuolla, niin kyllä siinä alkuun pääsee ainakin tekemään ja ei varmaan tarvitse ostaa puutavaraa sinne. Ainoastaan nuo vaan pitää sitten hioa. Vähän kun niissä on sitä. Ensin sahata ja katsoa sitten miten mä ne teen sitten. Mutta ei siinä mitään, niin jatkellaan taas tästä.